No niin, tervetuloa seuraavaan osaan kuulemaan siitä, miten mun matka meni lääkikseen ja vuosiahan tuli yhteensä 5. Ja nyt mä jatkan siitä, mihin jäätiin tuossa ensimmäisessä osassa, eli nyt on päätös syntynyt hakea lääkikseen ja on lähdetty ensimmäiseen kunnolliseen hakuvuoteen. Ja se, minkä takia mä haluan kertoa tämän mun tarinan tälleen rauhassa, kunnolla, jokaista piirtoa myöten, on se, että mä olisin ehkä itse tarvinnut tämmöistä silloin, kun mä hain lääkikseen, koska usein se tuntui siltä, että porukka vaan niin kuin katoo sinne rajojen yli, että ne vaan menee sinne, että ei siinä mitään kummempaa, että porukka vaan pääsee sieltä täältä lääkikseen ja itse on vaan silleen, niin kuin, että miten ne tekee ton, mulla ei suju ollenkaan, mä en tiedä mitä mun pitäisi tehdä ja niin kuin, on vaan semmoinen tunne, että onko se nyt noin helppoa. Ja sitten kun on kotona yksin silleen, että tuntuu tosi vaikealta, ei tiedä yhtään mitä tekisi ja tuntuu, että hommat ei etene, niin mä olisin kaivannut tosi paljon tämmöistä. Ja niin kun, mä haluan niin kun jakaa sitä semmoista, mitä se myös vaati sen lisäksi, että tuli niitä onnistumisia. Ja voin nyt sanoa, että olen aloittamassa viimeistä vuotta lääkiksessä ja kova työ palkittiin, koska ei se todellakaan ollut mitään niin kun ruusulla tanssimista eikä voitokasta, vaan niin kun haluan avata sitä puolta, mitä ehkä yleensä ei näytetä ja niin kun antaa sitä kautta vertaistukea, koska kyllä se olisi mua helpottanut, että jos vaikka oli joku tyyppi, ketä mä katoin ylöspäin, joka pääsi lääkikseen ja mä ajattelin, että voi, että onpa hienoa ja onpa fiksu ja niin kun itse on vaan täällä ja yritän niin kun setviä asioita, niin mua olisi hirveästi helpottanut vaikka, että se ihminen olisi kertonut, että joo, mullekin oli tämmöiset niin kun vastoinkäymiset, mulla oli tämmöiset kamppailut, ja mä vaan jaksoin uskoa ja tein sen homman ja pääsin. Niin tuommoista mä haluan itse antaa. Vertaistukea ja uskoa ja näyttää sitä niin kuin, just sitä niin kuin mitä esiripun takana, tiettekö on. Et ei ole vaan se, että menen hetkeksi jonnekin piiloon ja tulen esiin huipulla, jee, olipa helppoa, vaan silleen, että siellä todella tapahtui asioita ja oli kaikkea muuta kuin helppoa. Ja enemmän se oli sitä niin kuin vastoinkäymistä ja puurtamista ja ongelmia kuin semmoista niin kuin voitokkuutta ja hohdokasta, mutta silti se oli kuitenkin totta kai onneksi loppua kohden niin kuin antoisaa ja nautinnollista ja koko ajan niin kuin unelman parissahan mä olin, eli todella merkityksellistä, mutta haluan kuitenkin avata koko tarinan, joten lähdetäänpä sitten ensimmäiseen kunnolliseen hakuvuoteen. Ja mikäli tykkäät mun videosta ja haluat kuulla loppuosankin tulevissa jaksoissa, niin ota kanava tilaukseen, laita peukkua tälle videolle ja lähdetäänpä seuraavaan osaan. Eli vuosihan oli nyt sitten 2018, mihin pääsykokeeseen aloin valmistautumaan. Eli keväällä syntyi se päätös, olin valmistunut ylioppilaaksi. Päätin, että okei, voiko ihminen oppia kaiken? Ehkä voi, nyt alan hommiin. Ja se syksy sitten lähti sillä tavalla, että mä otin itseopiskelumateriaalin, eli jonkun valmennuskurssin omat semmoiset matskut, missä oli sitten vähän näitä laskuja, mitä lähdin tekemään, opettelemaan. Ja mä olin ehkä niin kuin siinä ensimmäisen syksyn aikana vähän saamaan käsitystä siitä, että mitä tämä lääkikseen haku ehkä on. Eli realisoitu, että okei, tässä on 3 isoa kokonaisuutta näitä aineita ja aika soveltavaksi menee ne tehtävät. Ja koska mulla oli aika huonot niin kuin pohjat sieltä lukiosta, eli perusteet miinus, sanoisinko, että just se 5 ja 6, kun olin kahlannut sitä fysiikkaa ja kemiaa, niin piti todellakin niin kuin lähteä ihan silleen atomitasolta suoraan sanottuna liikkeelle ja niin kuin hakemaan sitä ymmärrystä. Eli mä lähdin liikkeelle niin kuin paikkaamalla niitä perusteita niistä laskuaineista. Ja ehkä hiljalleen sit se oli myös sitä, että mä sain niin kuin rutiinia muodostettua, että piti todellakin niin kuin opetella opiskelemaan. Sitä se lähinnä oli eka vuosi, koska lukiossa mulla ei ollut mitään niin kuin opiskelutapoja, ei ollut mitään tekniikoita, koska mä en oikein en mä paljon tehnyt hommia. Mä luin niitä teoriakappaleita ja sitten kokeeseen katsomaan, pääseekö läpi ja eteenpäin. Niin nyt mä niin kuin aloin vihdoin oppimaan, että mitä se on, kun mä oikeasti niin kuin istun siinä ja pystyn olemaan siinä epämukavuusalueella. Ja sain niin kuin vähän oppia siitä, että niin kuin, miten niitä hommia tehdään. Ja opin ehkä sen niin kuin tärkeimpänä, että kyllä se tehtävien tekeminen on se, mikä kehittää, kun se niin kuin teorian lukeminen. Eli ihan päinvastoin, mitä mä olin vaikka niin kuin ajatellut lukion jälkeen. Niin tommosia oivalluksia siinä heti tuli matkaan. Ja tämän lisäksi, että mä aloin kehittämään niin kuin tätä ihan teoriaosaamista, niin mä aloin opiskelemaan ihmisiä, jotka on niin kuin oman alansa huippuja. Eli semmoisia, jotka on niin kuin kiivenneet oman alansa top 1 luokkaan, onnistuneet jossakin vaikeassa, saavuttaneet jotakin, mikä on ehkä jossakin kohtaa heillekin ollut mahdotonta ja
niin kuin noussut sinne huipulle omalla kovalla työllään. Ja mä huomasin, että menestyshän jättää jalanjäljet, eli niillä oli kaikilla semmoisia samanlaisuuksia. Ne oli tehnyt samoja asioita, ne oli miettinyt samoja ajatuskeloja, ne oli niin kuin käynyt tietyt samat prosessit läpi, vaikka ne olisi ollut eri aloilla, eli vaikka oli jotain urheilijoita tai jotain niin kuin muita ura-ihmisiä eri aloilla, niin niillä oli kaikilla niin kuin semmoinen sama prosessi kuitenkin, mikä siellä pyörii. Ja mä aloin opiskelemaan niitä niin kuin metodeja, mitä ne oli tehnyt, ja vähän niin kuin ihan laitoin niitä siis paperille, että mitä se vaatii, mitä ne on niin kuin tehnyt. Mä niin kuin oikein uppouduin siihen, että miten niin kuin ihminen menestyy, miten se pääsee niin kuin tavoitteeseensa ja siis onnistuu siinä unelmassa. Ja sitten mä niin kuin tajusin just sen, että huipulle on reitti, huipulle on jalanjäljet ja huipulla on tilaa niille, ketkä sen kulkee. Ja jotenkin mä sain niinku semmoisen vahvuuden ja semmoisen vahvan tunteen siis itselleni mukaan, että jos mä vaan niinku seuraan niitä jalanjälkiä ja niinku jaksan tehdä sen työn, niin miksi mä en olisi yksi niistä, joka sinne pääsee ja onnistuu siinä omassa unelmassa. Ja tää oli niinku ehkä semmonen ensimmäinen kerta, kun mä aloin uskomaan siihen mun syvään mottooni, että kaikki on mahdollista. Ja nimenomaan tarkoitan sitä, että kaikki, mikä on varsinkin joskus tehty, on mahdollista. Kuuhunkin on nykyään menty. Joskus se ei ollut mahdollista, mutta nykyään on. Ja niin kun, ehkä niin kun se, että mihin sä niin kun laitat itseäsi likoon. Jos sä oikeasti jotain haluat, sä ratkaiset niitä asioita yksi kerrallaan, teet sitä työtä, niin siitä tulee sulle mahdollista. Sä niin kun itse teet sen mahdollisuuden itsellesi ja pystyt toteuttamaan niitä omia unelmia. Ja sitten niiden menestyjien jalanjälkien lisäksi, niin totta kai mä niin kun otin niiden ajatusmalleen, mä aloin ajattelemaan niin kun ne. Mä otin niitä samoja rippeitä sieltä, mitä ne kaikki niin kun toisti ihminen toisensa jälkeen. Ne kaikki sanoi samoja asioita. Ja niin kun otin vaan siitä matkaani ne ajatukset mukaan. Ja vähän niin kun päätin, että mä voin muokata mun elämästä millaisen mä haluan. Että just se ajatus, niin kun, että maailma on mun karkkikauppa ja nyt mun on aika niin kun päättää, miltä se näyttää ja miten mä haluan sitä valita matkaani. Ja sain semmoista uskoa, niin kun, että omalla työllä ja päättäväisyydellä niin kyllä mä saisin lopulta kaiken, mistä mä unelmoin. Ja se oli myös se hetki, kun mä niin kun päätin, että mä teen omasta elämästäni oman mestariteoksen. Eli nyt niin kun on aika. Nyt jos joskus, että mulla oli semmoinen kuitenkin, että tiesin kuitenkin, että elämä on edessä, olen nuori ja mikä vaan on niin kun mahdollista, niin miksi mä en nyt käyttäisi tätä yhtä elämää siihen, että mä laitan kaiken peliin ja muodostan sitä elämästä pensselinveto kerrallaan juuri sellaisen, mitä mä niin kuin haaveilen. Ja sitten keväällä 2018 kävin vielä korottelemassa vähän YO-arvosanoja, koska tuntui, että se on semmoinen kiva pieni koekokemus ja muutenkin kun se fysiikka nyt oli jäänyt sitten kirjoittamatta silloin ekana vuonna, koska se oli kunnon mörkö, niin mä halusin mennä vähän mittaamaan, että mitä tää mun niin kuin alle vuoden opiskelu on saanut aikaan. Ja oli kyllä kannustavaa nähdä, että kyllä siellä oli kehitystä tapahtunut, koska kemia korottu B:stä M:ään, ei mikään merkittävä nosto, mutta no kuitenkin tuntui hyvältä. Onhan siinä jo parin arvosanan nosto, niin se tuntui hyvältä, että mä olin siinä sitten mennyt eteenpäin. Ja fysiikasta mä kirjoitin E:n, mikä oli niin kuin maailman suurin yllätys. Ja se oli ehkä ensimmäinen kerta, kun mä aloin niin kuin myös saamaan siihen, kun mä olin uskonut niin paljon, että ihminen voi oppia ja kova työ, päättäväisyys tuottaa tulosta, niin tämä oli ensimmäinen semmoinen pieni ripaus siitä, että niin kun, mitä se tulos tulee olemaan sitten sen työn jälkeen, ja se tulee olemaan palkitsevaa ja antoisaa, ja se tulee näkymään. Että oli kyllä itselleni niin kuin uskomaton voitto jo itsessään, että se aine, mitä mä olin pelännyt, se aine, mistä mä olin ajatellut, että niin kun mä en ikinä tule osaamaan, niin yhtäkkiä mä kirjoitankin niin kun kohtuu hyvän arvosanan siitä, niin se kyllä antoi semmoista motivaatioa. Ja lääkiksen harkkakokeita mä tein sen koko kevään 2018, eli ekan vuoden, ja en päässyt yhdessäkään rajan yli, että näin se vaan on. Se on niin kuin uskomatonta kuitenkin, mikä siinä on se kynnys ja harppaus, mikä pitää ottaa, että kun osaa niin kuin lukiotasolla niitä aineita, niin kuin mäkin kuitenkin olen ihan osannut, niin sitten se, että se siirtyy niin kuin sinne koetilanteeseen, missä on soveltavia tehtäviä, aikapainetta, kiire, niin tossa se niin kuin hyvin näkyy mun mielestä, että siinä on kuitenkin monta muutakin muuttujaa kuin vaan se, että jos sä osaat, niin anna mennä. Ja tämän ekan hakuvuoden aikana ehkä semmoinen kompastuskivi, mikä itsellä todellakin oli, niin mun lukeminen keskittyi ihan liikaa
siihen tuntimäärään, että mä jahtasin niitä tunteja, mä luin ihan liian pitkiä päiviä ja sen takia se tekemisen laatu kärsi ihan huolella. Minä ei pysty sisäistämään määränsä enempää asioita ja se meni siihen, että mä opettelin sitten asioita ulkoa eikä sitä syvällistä ymmärrystä oikein ehtinyt syntymään. Et se oli just sitä mitä oli kuullut, miten lääkikseen haetaan. Mä en tiennyt, mutta mä olin kuullut, että joo, henkilö X luki 10 tuntia joka päivä aamusta iltaan, meni aamulla kirjastoon 8 ja illalla pois ja sitten se pääsi lääkikseen. Ja mä olin se, että okei, eli siis lääkikseen pääsy on yhtä kuin käytä koko elämäsi lukemiseen, äläkä tee mitään muuta, niin onnistut. Ja sillä niin kun, tavallaan asenteella mä vähän menin. Totta kai mä koko ajan urheilin, mulla oli aina illalla reenit, mikä onneksi katkaisi sitä opiskelua, että mä en pystynyt niin kun aamusta iltaan lukemaan, mutta ihan liikaa niin kun jahtasin niitä lukutunteja. Ja kokeeseen mennessä mä tiesin, että mä oon tehnyt parhaani, kaikki on annettu, että enempää en sinänsä olisi pystynyt enää sille vuodelle antamaan, mutta kyllä mä kuitenkin tiesin, että on tässä vielä aika paljon työtä tehtävänä, koska harkkakokeessakin oli niin isot vielä erot niihin rajoihin ja oli matkaa ihan niissä kokeissakin, että kyllä mä huomasin sen, että ei mulla sitä koetyyliä ollut niin kuin huomasin sen, että ei sitä koeosaamista vielä ollut. Ja sitten mä jäin tuolloin 2018 keväällä pääsykokeesta, niin olisiko se ollut joku 30 pistettä. Ja jäin sitten 30 pistettä rajasta silloin ensimmäisen kunnollisen hakuvuoden jälkeen. Mutta kokonaisuudessaan tuohon ekaan vuoteen niin mä olin silloin tyytyväinen, mä olin niin kuin laittanut hommaa liikkeelle, mä olin antanut itsestäni paljon ja kuitenkin kuroin sitä välimatkaa niin kuin ensimmäistä kerrasta. Että jos silloin oltiin niin kuin plus 60 pistettä rajasta, niin nyt mä olin päässyt jo niin kuin 30, eli eteenpäin. Ja kyllä mä tiesin, että omaa tekemistä pitää kuitenkin vielä kehittää, jotta ne vaikeat tehtävät onnistuu, jotta se koetilanne onnistuu, saa sitä varmuutta siihen omaan osaamiseen, mutta oli semmoinen niin kuin hyvä tunne. Ei ollut mitenkään niin kuin superpettynyt, koska tämä oli kuitenkin ensimmäinen kerta, kun mä niin kuin laitan kaiken kunnolla peliin. Ja oli semmoinen niin kuin fiilis, että vahvasti tässä mennään oikeaan suuntaan. No sit alkaakin toinen kunnollinen hakuvuosi. Tää on semmoinen niin kuin hauska asia, että siinä kohtaa mä aloin niin kuin tallentamaan itselleni näitä mun hakuvuosia oikein muistiin. Mä tein aina snappiinkin kuvia ja laitoin sinne omiin tallennuksiin ja puhelimeen ja kirjoittelin päiväkirjaa ja muuta, koska jotenkin mulla oli semmoinen tunne, että joku päivä sitten kun mä oon kaiken tehnyt ja mä oon onnistunut, niin mä tuun muistelemaan näitä hakuvuosia lämmöllä ja sehän on mahtavaa. Ehkä mulla oli jonkinlainen visio siitäkin, että tuun käyttämään niitä vaikka niin kuin tässä omassa valmennuksessa ja nyt unelmaklinikan sisällössä ja vaikka tässä, että mä pystyn nyt kertomaan tätä näin spesifisti, niin mulla on kaikki täällä ylhäällä ja 6.8.2018 projekti käynnistyi. Mulla on tämmönen kuva täällä, kun mä oon metsäkävelyllä. Tossa. Metsäkävelyllä ja aurinko siellä paistaa kauniisti taustalla. Ja muistan, kun kuuntelin jotain, kun on voimaannuttavaa biisiä. Olin silleen, että täältä tullaan, nyt lähdetään uuteen hakuun. Ja aloitin tosiaan sen opiskelun siinä elokuussa. Mä otin kevääseen asti kestävän valmennuskurssin, jossa oli opetusta, koska mä tiesin, että mä tarvin nyt vähän niin kuin ehkä apua niihin, että mä pääsen nyt seuraavalle tasolle. Mulla oli perusteet hallussa, mutta piti keskittyä soveltavimpiin tehtäviin, niin mä jotenkin ajattelin, että nopeampaahan sinne pääsee, kun on ihan aineopettaja siinä apuna. Ja mä keskityin entistä enemmän niin kuin myös siihen, että mä oikeasti niin kuin tunnen sen mun unelman toteutumisen. Et ei vaan, että mä niin kuin ajattelen, että lääkis, vaan silleen, että mun pitää niin kuin saada herätettyä se tunne, koska alkoi myös tajuamaan sen, että okei, vuosi annettu, vuosi tulossa, en tiedä koska tämä niin kuin tulee menemään maaliin, niin mun pitää todella niin kuin alkaa ruokkimaan sitä mun motivaatiota. Ja silloin mä aloitin myöskin nämä niin kuin visualisointiharjoitukset ja mielikuvaharjoitukset siihen, että mä elin sitä onnistumisen hetkeä uudestaan ja uudestaan toistuvasti mun mielessä. Ja yleensä mun aamut alkoi sillä, että mä tein semmoisen niin kuin mielikuvaharjoituksen siitä, että kun on se päivä, että mä luen sieltä opintopolusta sen, että mä oon hyväksytty, kenelle mä kerron, miltä se tuntuu. Että mä niin kun herätin tosi vahvasti sen onnistumisen tunteen siinä mun niin kun jokapäiväisessä arjessa. Ja
mulla oli aika semmoinen luottavainen olo sille vuodelle, mulla oli suunnitelma. Mä tiesin, että mun pitää keskittyä vaikeisiin tehtäviin ja saada niin kuin harkkakokeissa nyt niitä onnistumisia. Koska olihan se selvää, että jos mä en onnistu niin kuin harjoituskisoissa, niin en mä nyt niin kuin kisapäivänäkään onnistu. Niitä kokeita kohti piti mennä rohkeasti ja näyttää siellä taitoja. Ja tiesin, että mä oon aikamoinen, just semmonen, niin kuin kerroin ekassa videossa, niin ehkä nopeita päätöksiä, vähän semmoinen häseltäjä ollut ainakin nuorempana, niin mä aloin opettelemaan niin kuin mielenhallintaakin enemmän. Että se aikapaine ei saisi mulle sitä kiireen tuntua. Että ei tuu sitä, että jos bussi tulee, niin mä en edes katso mikä numero se on, vaan huidon vaan ja sisään. Vaan että mä rauhassa pystyn katsomaan, että okei, tilanne on tämä ja mä teen nyt näin. Niin mun piti sitä alkaa reenaamaan ja sitten lisäksi mä otin niin kun mukaan ehkä semmoista niin kun kiitollisuutta. Mä aloitin ihan niin kun kunnolla kiitollisuuden tuntemista mun elämässä. Et kun mä oon kirjoittanut päiväkirjaa, niin siihen mä laitoin aina niin kun kiitollisuusasioita, niin kun että 3 asiaa, mistä mä oon vaikka kiitollinen ja just semmoista niin kun meditointiakin. Mä opettelin rauhoittamaan mun mieltä. Mä opettelin olemaan semmoinen tarkkailija ja tilanteen päällä, eikä silleen, että mä oon niin kuin yhtä kuin mun ajatukset ja menen niin kuin niiden vietävänä. Ja arkihan rullas aika mukavasti, että mun opiskelupäivät oli tosi hyvin rytmitetty, että mä aloitin opiskelut aina silleen 9 maissa viimeistään. Sitten mä luin 50 minuutin pätkissä, pidin 10 minuuttia taukoa, semmoisia settejä 3 yleensä aamupäivällä. Sitten joku tunnin lounastauko ja sitten iltapäivällä vielä vähän tilanteesta riippuen 2-3 tuommoista settiä ja vaihtelin vähän kodin ja kirjaston välillä, miltä tuntui niin kuin parhaimmiten ja illalla menin sitten aina reenaamaan. Mun päivät niin kuin lukupäivien osalta oli maksimissaan siis 5-6 tunnin päiviä, että tajusin sen, että yli 6 tuntiakin oli aika hapokas, mutta sen yli mitä mä tein vaikka edellisenä vuonna, niin ei mitään järkeä, että siis laatu kärsii ja mä aina huolehdin, että mä vaihdan ainetta puolessa välissä ja mä pidin viikossa 1 kokonaisen lepopäivän, ettei todellakaan mitään pientä vilsan selailua, vaan lepo on lepo ja silloin niin kuin tehdään muita asioita ja toki se valmennuskurssikin niin kuin rytmitti hyvin mun arkea sitten, että siellä tuli käytyä aina 3 kertaa viikossa ja kyllä se toinen niin kuin välivuosi toi mukanaan semmoista uutta erilaista asennetta ja ehkä semmoista, että se opiskelu oli mun ykkösprioriteetti, mutta mä uskallisin myös niin kuin poiketa siitä rutiinista, koska se eka vuosi oli mennyt siinä kuuluisassa lääkiskuplassa, ei tehdä mitään, kaikki menot jää pois arjesta, että jos viikonloppuna jotain kivaa, niin on vähän silleen, että no en mä voi, kun mun pitää sunnuntaina lukea ja ei voi irrottaa sitä arjesta, koska koko ajan miettii vaan, että mun pitää lukea, mun pitää olla skarppi, mun pitää lukea. Ja tämähän johti siihen, että kun ei sitten päässyt sinne ensimmäisellä kerralla, vaikka se ei ollut pettymys, vaikka se oli tiedossa, mutta mä olin ihan niin kuin poikki. Mä olin se, että en mä jaksa tehdä tämmöistä niin kuin uudelleen, että ei tää niin kuin voi olla mun elämää, että mä oikeasti vaan niin kuin luen ja sit mä en ehkä edes pääse. Niin tuntui just siltä, että nyt mä oon uhrannut vuoden mun elämästä. Ja kyllä mä niin kuin siinä kohtaa jo tiesin, että ei mitään järkeä, että tämmöistä hintaa mä en ole valmis maksamaan, että jos mä teen tämän ja mä haen lääkikseen, niin mä teen sen silleen mukavasti. Ja se oli niin kuin mikä kantoi sitten tähän toiseen vuoteen, että mä uskalsin lähteä perheen kanssa reissuun ja mä uskalsin nähdä niitä kavereita enemmän viikonloppuna ja käydä niin kuin nauttimassa elämästä ja niin kuin irrottaa. Ja ehkä suurin niin kuin apu stressiin, mikä tässä kohtaa tuli mun elämään mukaan, niin se löytyi avannosta. Eli mä aloin käymään siis avannossa, saunassa. Ja kyllä se oli semmoinen niin kuin terapeuttinen kokemus aina itselle, että vaikka mulla olisi millainen fiilis mennä sinne avantoon, vaikka olisi kuinka niin kuin, silleen synkissä vesissä niin sanotusti stressiä, niin kuin miettiä, että tuleeko tästä mitään, huolia, murheita, ihan mitä vaan, niin aina kun mä menin sinne, niin kyllä ne huolet sinne veteen jäi ja mä niin kuin tulin silleen keventyneenä, rauhallisesti. Mä aina löysin jotain semmoista niin kuin läsnäoloa ja semmoista niin kuin mielenrauhaa niiltä reissuilta. Ja itekseni kävin tosi paljon. Et se oli semmoista, niin kuin, että oli vaan minä ja mun ajatukset, ei mitään puhelinta, ei mitään niin kuin häslinkiä siinä ympärillä, vaan sain vaan niin kuin olla. Ja siellä sai aina vähän niin ohjelmoitua sitä omaa mieltä uudelleen. Ja kevät 2019, niin opiskelu ihan sujui hyvin. Rytmiä olin esimerkiksi keväällä perheen kanssa tuolla reissussa. Sielläkin opiskelin terassilla auringossa, vähän tein laskuja nelilaskimella, joka silloin vielä oli.
Ja tuli myös ensimmäisiä onnistumisia harkkakokeissa, että sekin oli uskomatonta, että kuitenkin toinen vuosi, kun mä laitoin kaiken peliin ja nyt niin kun ensimmäinen semmoinen wow-efekti oli se, että mä kävin korottamassa ne mun yöarvosanat, niin nyt tää, että mä oikeasti onnistuin lääkiksen harkkakokeissa, niin se oli mulle niin kuin ihan superiso juttu. Että taas niin kuin semmoinen, että kaikki se näkymätön duuni, se paikalle ilmestyminen kirjastoon päivittäin lukemaan, niin se toi tulosta. Ja mä aloin onnistumaan niin kuin siinä niin kuin kokeessa, mitä kohti mä reenasin. Ja sinä keväänä mä menin pääsykokeeseen tosi itsevarmana, koska mulla oli tullut rajan ylityksiä. Mä olin silleen, että tää on niinku todiste siitä, että mulla on palat kasassa. Mä voin tehdä tämän ja että niinku nyt kun osuu silleen kohdalleen se, kun tähdet ovat kohdallaan, niin voin päästä sinä vuonna sisään. Ja mä tiesin, että se onnistunut koesuoritus riittää. Että mun ei tarvi niinku tehdä mitään taikatemppuja, vaan teen vaan sen hyvän, mitä mä olin joinekin kertoina jo onnistunut tekemään ja se riittäisi. Ja odotukset oli kyllä niin kuin tosi korkealla siinä kohtaa. Kokeen jälkeen mä olin tosi tyytyväinen. Mulla oli semmoinen olo, että okei, mä tein sen mitä piti. Ei tapahtunut mitään kummallisuuksia. Ja se suoritus tuntui silleen onnistuneelta. Mutta sitten tulokset saapuivat ja kyllä se pettymys oli niin kuin siihen astisesti pahin. Elikkä mä jäin niin kuin alle 2 pisteen päästä rajasta. Elikkä sinä vuonna Ouluun ja Kuopioon oli aika samat pisteet, niin molemmista jäin silleen alle 2 pistettä. Ja kyllä se kirpas tosi paljon, että itku tuli ja romahdus tuli ja kaikki ne fiilikset, mitä nyt voi kuvitella siinä kohtaa, kun niin kun on ollut se tunne, että unelma on käsillä, nyt tää onnistuu, nyt mä teen tän ja toisin kävi. Ja siitä alkoi sitten semmoinen ensimmäinen selviytyminen tästä iskusta ja toivuin aikani. En muista kauan siihen nyt meni, mutta hetken aikaa oltiin vähän niin kuin alamaissa ja vähän silleen piti vetäytyä ja keräillä ja pohtia ja käydä surun vaiheet läpi, että suru ja viha ja epäusko ja kaikki. Ja vähän niin kuin semmoinen, että miten nyt minulle käy näin ja mitä olisi voinut tehdä toisin ja niin pienestä kiinni. Ja en muista teinkö tyylin jonkun oikaisupyynnönkin, taisinpa tehdä, ei mennyt läpi. Ja pyörittelin siinä sitten hetken aikaa näissä tunteissa ja sitten jossakin kohtaa, kun voimaa taas oli, niin lähdin uuteen hakuun. Että ei mulla tullut siis kertaakaan semmoinen oikeasti, että nyt oli tässä, jos ei tää riittänyt, niin mä lopetan, koska taas ehkä kuuli joitakin tarinoita, että joku kaveri saattoi sanoa, että jos mä en nyt pääse, niin mä enää hae. Et mulla ei ikinä ollut semmoista, että jotenkin nyt tää on silleen niin kuin vaakalaudalla tää, miten mä teen. Kyllä mä tiesin, että mä haen niin kauan kuin se vaatii ja kyllä mä aina niin kuin synkimmilläkin hetkellä, kun olisi tullut se tieto, että en pääse kouluun, niin kyllä mulla heti aina niin kuin oli se siinä niin kuin sydämessä se tunne, että vielä mennään. Mutta silti se ei poistanut sitä, että se tuntui tosi pahalta ja silleen toivottomalta se tilanne niinä hetkinä. Mutta selviydyin ja lähdin niin kuin uuteen nousuun uusilla voimilla ja mä ehkä muutin vähän niin kuin sitä ajatusmaailmaa siinä kohtaa, että mitä se lääkikseen pääsy mun kohdalla vaatii.